Moi! Ne, jotka on kattonut jo kauan mun videoita, ehkä muistaa, että mä opiskelen espanjaa. Mä tein silloin alkuun jopa videon, jossa mä puhuin vähän espanjaa ja sit jossain vaiheessa mä kerroin, miten mä sisällytän espanjaa mun päivään ja kiireiseen elämään, eli toisin sanoen silloin, kun mulla ei ole motivaatiota opiskella. Mun täytyy mun häpeäkseni sanoa, että mä en oo siitä kauheasti edistynyt ja tää johtuu monestakin syystä. Espanja ei oo ollut mun prioriteetti nyt pitkään aikaan, eli mä oon tehnyt vaan sen minimin, joka auttaa mua pysymään sillä tasolla, jonka mä oon saavuttanut. Mä en oo myöskään tehnyt sellaisia aktiviteetteja, jotka auttais mua pääsemään seuraavalle tasolle. Mä selitän tämän vähän myöhemmin. Mä en oo siis käyttänyt tarpeeksi aikaa tai aivokapasiteettia Espanjan opiskeluun ja sen takia mä oon jämähtänyt tälle tasolle. Multa kysytään usein, että kuinka paljon pitäisi opiskella päivässä ja tää riippuu tietenkin siitä, millä tasolla sä oot, mutta myös siitä, millä tavalla sä opiskelet. Mä mainitsin silloin aiemmin, että tosi hyvä keino lisätä kieltä omaan elämään on kuunnella sitä vaikka samalla kun tekee kotitöitä. Mä oon vielä samalla kannalla, mutta sen lisäksi kannattaa tehdä aktiivista kuuntelua, jolloin sä keskityt vaan siihen videoon. Mä oon viime aikoina kuunnellut espanjaa noin vartin päivässä samalla kun mä tiskaan tai siivoon. Ja vaikka se auttaa mua ylläpitämään mun tasoa, niin on tosi vaikea edistyä pelkästään sillä, koska nyt mun pitäisi alkaa puhua espanjaa. Eli nyt mä oon vieläkin sillä tasolla, että mä ymmärrän normaaleja espanjalaisia tai espanjaksi puhuttuja YouTube-videoita. Sarjat ja elokuvat on yleensä nopeammin puhuttuja, enkä mä nyt oo edes pitkän aikaan kattonut mitään sarjoja espanjaksi. Mun seuraava tavoite on siis alkaa puhua sitä, ja tavallisena aikana mä osallistuisin sellaisiin meetup-kieli-iltoihin. Brysselissä järjestettiin ennen koronaa sellaisia tapahtumia. Siellä voi valita, mitä kieltä haluaa puhua ja liittyä sen kieliseen keskustelupöytään. Mutta koska se nyt ei ole mahdollista, mä aloitin yksityiset oppitunnit espanjan opettajan kanssa. Mulla on kyllä pari espanjankielistä kaveria, mutta mun taidot on vielä sellaisella tasolla, että kukaan ei suostuisi kuuntelemaan mua ilman maksua. Mulla on siis 1 tunti viikossa mun opettajan kanssa ja sit mä lupasin itselleni, että mä opiskelen puoli tuntia päivässä joka päivä. Eilen mä jopa opiskelin tunnin. Hyvä minä! Mulla oli ensimmäinen oppitunti viime viikolla ja mä tein erittäin selväksi, että mä en halua opiskella kielioppia, vaan käyttää suurimman osan ajasta puhumiseen. Katsotaan mitä siitä tulee. Mun opettaja kyllä vaikuttaa tosi pätevältä ja tosi hyvältä opettajalta ja meillä on paljon samanlaisia mielipiteitä kielten opiskelemisesta. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että sä et tarvi suomen kielen opettajaa oppiaksesi puhumaan, mutta sun täytyy puhua oppiaksesi puhumaan. Tää voi olla kenen tahansa suomalaisen tai suomea puhuvan tai jopa sun oman peilikuvan kanssa. Mutta jos sulla on motivaatio hukasta niin kuin mulla, niin sitoutuminen tiettyyn määrään oppitunteja opettajan tai kaverin kanssa antaa sulle sen tarvittavan potkun takapuoleen. Ja nyt kun mä kerroin teille tästä, niin mun on pakko petrata. Ja mä lupaan teille, että 3 kuukauden päästä mä teen videon espanjaksi. Hasta luego!